Tänään entisöidään Porin-Matti. Porin-Matti on puulla lämpiävä, sarjavalmisteinen metallipintainen lämmitysuuni, jota Rosenlew valmisti vuosikymmenten ajan Porin konepajalle. Porin-Matin alkuperäisen mallin suunnitteli Porin konepajan teknikkona 1930-luvulla toiminut Svante Palkola. Valmistus aloitettiin vuonna 1939 ja tässähän meillä on vuoden 1939 malli. Erikoisuutena mainittakoon palurautainen 30-luvun lopun designia edustava suuluukko. Suuluukun takaa paljastuukin jo entisöinnin alkuvaiheessa uusittu nykyaikainen ruostumaton teräsarina. Pesän kunto katsottiin silmämääräisesti ja vetokokeet on tehty ja uuni on todettu toimivaksi. Nuohous tapahtuu tuhkaluukun alla olevasta nuohousluukusta. Nuohousluukun kansi on samaa designia tuhkaluukun ja suuluukun kanssa. Uunin vetoa säädetään avaamalla aavistuksen verran tuhkaluukkua sekä hienosäätöön päästään sitten tarkemmin säätämällä luukussa olevaa ilmansäätöruuvia. Jo entisöinnin alkuvaiheessa tutkittiin yleisesti ottaen hormin kunto sekä myös Porin-Matin savuputken läpivienti hormiin. Ja täällä nähdäänkin, paikallinen muurari on näköjään käynyt tässä pari päivää sitten muuraamassa muuten rapautuneen läpiviennin kuntoon. Entisöinti voi siis jatkua. Entisöinti varsinaisesti on väärä sana, koska entisöinnin alussa todettiin, että tämä ruskeahko värisävy ei ole alkuperäinen, vaan nyt lähdettiin sitten hakemaan alkuperäistä liekinpunaista väriä vastaavaa väriä. Tässä meillä nyt on lähimmäksi sattunut 250 astetta kestävä lämpömaali. Hommahan etenee sillä, että nyt sitten käydään tällä karhun kielellä läpi tää kauttaaltaan tää uuni. Ja sitten ennen maalausta niin pestään tällaisella lakkapensiillä. Nämä on nykyisin sangenhajuttomia, että aika miellyttäviä myös sisällä käyttää. Lakkapensiinipesu on nyt valmis ja uunin pinta on jo kuivunut. Ja paikotellen näkyy vielä hiukan lakkapensiinin jäämiä. Nyt alkaa sitten niin kuin ei-maalattavien osien suojaus, eli me emme halua tulenpunaiksi tai nättiä emaloitua Porin-Matti suuluukkua. Ja sitten tämä suuluukku suojataan käyttää erilaisia teippejä ja papereita ja katsotaan miltä se sitten näyttää, kun täältä on ei-maalattavat osat suojattu. Ei-maalattavat osat alkaa nyt olemaan pikkuhiljaa suojattu. Ja katsotaan sitten tosiaan miltä tämä näyttää. Joo, tässä nyt on suojattu myös sitten näitä seinäpintoja, koska mun mielestä myös nämä seinäpinnat on niinku semmonen ei-maalattava osa. Ja sitten oli toi antiikkilamppu, kato Sirpa on hirveän vihainen, että mä olisin sen lampun jalan maalan. No nyt mä sitten tässä vähän vielä kilistelen tätä kilikalimaalia ja seuraavaksi te näette miltä se sitten alkaa näyttää, kun siihen tulee pintaa. Että odottakaa hetki. No joo, no nyt sitä punaista on sitten tänne laitettu. Tämän värisävyn nimi on muistaakseni hehku. Itse asiassa aika komea tästä tuli. Aika paljon tuli hajasumua, mutta senhän voi aina pestä pois. Että palataan, kun mä oon poistanut noi pahvit. Kiitos mielenkiinnosta tähän saakka. Poistin pahvit. Aika kivan näköinen tuli. Siis tässä on nämä vuoden 1939 suuluukut. Ja mehän kaikki muistetaan, että Timo Sarpaneva, muotoilija Timo Sarpaneva suunnitteli 60-luvulla tähän ne vähän trendikkäämmät luukut. Mutta mun mielestä tämä 39 on aika kiva, että
eiköhän tämä nyt sitten kuitenkin saanut taas toisen 60 vuotta käyttöikää ja varaosiaan tähän saa edelleen, että Pohjois-Karjalassa on vuodesta 2010 tehty tätä uutta vehjettä ja siihen saa lasiluukkua ja kaikkea muuta mukavaa varaosaa, jotka on yhteensopivia tämän vuoden 39 mallin kanssa. Kiitos kun jaksoitte katsoa. Toivotan teille mukavaa päivänjatkoa.